Tää on meidän comeback YouTube-maailmaan. Täällä me olemme nyt. Kyllä. En edes tiedä, miten pitkä tauko meille tuli. Meillä oli tosi pitkä tauko, mutta rakkaat katselijat, me ei ikinä hylätty teitä kokonaan, vaikka siltä saattoi tuntuakin. Niin, tässä on tapahtunut vähän kaikenlaista. Että Kyllä. meillä on tuossa organisaatiossa meillä on vain työtehtävät muuttunut. Niinpä. Ja Meillä on ollut myös aika paljon oikeita töitä. niin, tai onhan tääkin työtä tavallaan. On, kyllä. Ja sit me jouduttiin lähteä meidän kuvausstudiolta. Niin meillä oli siis pitkäaikainen koti tuolla Lehtikankaalla Pirkkolassa. Seurakunta luopui kiinteistöistä ja möi meidän studioalta. Eikä järkännyt meille korvaavia tiloja. Eikä se toteutunut se, mikä se oli se Kajavuudka. Sieltähän me oltais varmaan saatu sitten tilata. Niinpä. Mutta ei. Mutta nyt me ollaan täällä. Kauheat selitykset tähän alakuun. Mutta hei, me ollaan back ja varmaan tullaan jatkossa tekemään vähän useammin näitä videoita. Tehdään todellakin. Yritetään ottaa tämä säännölliseksi. Tää on meillekin semmoista hyvää työn keskellä olevaa keidashetkeä. Juuri ne keidashetki on muuten hyvä. Hei, ja ihanaa pääsiäistä kaikille. Kristus nousi kuolleista. Totisesti. Nyt on vuoden 2025 pääsiäinen. Minähän vuonna mä oon ensimmäinen video julkaistu, mutta se oli pääsiäinen. Se oli pääsiäisenä, kun me startattiin. Eihän se ole voinut olla joskus ennen koronaa. 19. Olisiko se ollut? On varmaan. 19. Ihan hullua. Joo, niin se aika menee. Todellakin. Hei, pääsiäisen kunniaksi meillä on täällä jättimäinen muna. Uskomaton pääsiäismuna. Mitäs se muna, Jyri, symboloikaan pääsiäisen? No sehän symboloi toisaalta sitä Jeesuksen hautaa, kun se on niinku kylmä kivikuori siinä ulkopuolella ja sitten siellä sisällä se pitää kuitenkin sitä elämää. Eli se on semmoinen pääsiäisen vahva symboli. Kyllä, eli sinäkin kun tänään syöt suklaamunnia, niin muistat, että se on ylösnousemuksen symboli. Kyllä. Ja sitten nyt tässä tapauksessa tämä myös kuvaa hyvin sitä tilannetta siellä haudalla, että siellä oli aikamoinen yllätys. Siellä oli yllätys ja meidän yllätys siis pitää sisällään pääsiäisherkkuja. Ja tässä on siis nyt klassikkoherkkuja. Okei. Mutta tässä on myös uusia pääsiäisherkkuja, jotka on tullut ihan niin kuin just kauppoihin. Tai itse asiassa onhan pääsiäiskarkit ollut jo tammikuusta lähtien. Ja nyt on tosiaan semmoinen tilanne, että ei ole mitään käsitystä, mitä Anna on tänne laittanut. Että kaikki tulee iloisena yllätyksenä. Joo, mäkään oikein muista, että mitä minä ostin, mutta tässä ne nyt ovat. Eiköhän me aloiteta. Joo, pitemmittä puhetta. Ihana olla takaisin. Tästä se lähtöä. Ja nyt nautitaan. Yes. Ota vaan äkkiä herkku sieltä. Oh. Mokkamämmi. Eikä me oo joskus tuota maisteltu. Ainakin jotain tämmöstä mämmiä on maistettu. Lakumämmiä. Ei me sitä ole kyllä maistettu. Onko mukaan maistettu? Mutta kun... Sampania. Ei kun se oli pashaa. Niin oli sitä ainakin maistettu. Ja Mutta mämmiä en kyllä muista, onko maistettu. minä yritän tästä nyt vähin äänin ottaa meidän lautaset. Ei olla pitkä aikaa kuvattu niin, että äänten tuottaminen ei ole niin helppoa. Joo, täytyy sanoa, että meillä on varmaan aika kömpelöitä tässä aluksi. Kyllä. Sä voit tosta ottaa puhuttaa Jos lusikalla. kuuluu jotain taustameluja muuten, niin mä oon nyt jouduttu vähän tinkiä tässä meidän kuvauspaikassa. Että ollaan täällä meidän isolla toimistorakennuksella. Ja itse asiassa tuolla tuntuu koko ajan autot möyrivän ja puhistavan teitä. Kyllä, mutta koettakaa kestää meidän mukaan. Kyllä. Haluaisitko avata tämän? Mielelläni. Ensinnäkin minusta tämä pakkaus on söpö, tyylikäs. Niin, toi on tommonen klassinen rahkapakkaus. Ja kun on noita kahvipapuja tossa, niin heti tunnistaa, että nyt on kyse mokasta. Mutta mämmiä sitä ei ehkä tunnista kuin nimen perusteella. No niin, mutta jos oot vaikka niinku yksin asuva ihminen, niin tämmönen pieni rasia haluat tilikan mämmiä maistella, niin tämä on hyvä vaihtoehto. Ellet on juomieto. Niin, sitten pitää olla monta rovettä. Otetaanpas tästä kuule herkulliset mämmit.
Mämmissä on se, että ulkonäkö ei välttämättä ole se kaikkein jännittävin asia. Tässä on muuten näköjään, olisikohan tää pitänyt sotkea. Mä teen nyt kyllä vähän liikaa tätä mämmiä. No, ei siinä mitään. Laitetaan tää tuohon. Joo. Hei, arvioidaanko me 1-5 nämä herkut? Arvioidaan. Joo. 1-5. No niin, ei muuta kuin bon appetit. Mokkamämmi. Tää on vähän juoksevaa. Ihan ok. Hei vitsi, tää on hyvä. Tai sit mulle ei kauhea vaan tämmösen jälkiruoan puute, kun tuli just syömistä. Sulla oli niin mämmi himo. Hei, jos sä etit tätä ite kaupasta, niin tää löytyy pakastehyllyltä. Okei. Ei ollut siellä niinku jääkaappiosastolla, vaan pakasteosastolla. Tää sopii tosi hyvin tää tämmönen niinku, tää on tämmössä niinku makee kahvi. Tää on niinku, tää ei oo niin äräkkä tää kahvi tossa. Ei ookaan. Tää on, Miellyttävä mietokahvi. on. Tämä on kyllä hyvä tuote. Yleensä on niinku ollut sitä mieltä, että vain oikea mämmi on oikea mämmiä, mutta tämä on kyllä nyt poikkeuksellisen hyvä. Mut kyllä edelleenkin on sanottava, että kaikista paras on niinku normimämmi ja kuohukerma. Minun mielestä, mutta Joo, makuja on monia. on samaa mieltä. Mutta ei me voitais pisteyttää, paljonko tällä annat. No kyllä tää niin hyvä oli, että annan 3,5. Mä annan 3. Joo, Elikkä 6,5 pistettä mokkamämmille. ei ollut moka. Ei ollut mokaa, tämä oli ihan hyvä juttu. Otappa sit seuraava, jos minä nostan. Otan. Vipsautat sieltä. Kato nyt se alkaa tätä tuo. Lähdemme nyt liikkeelle suklaaosastossa. Nyt on klassikko. Nimenomaan. Ei ikinä petä ja varmasti on kaikista suosituin suklaamuna. Mä en kattonut paljon tää maksoi, mutta oli tämä kyllä päälle euro. Tiedätkö, ostin tossa taannoin yhteen rippikoulun tapaamiseen noita ruohomunia. Tiedätte, ruohomunat. Kyllä. Arvoitpa paljon maksoi semmonen iso pussi. 15 euroa. Kyllä. 16 euroa. Ihan oikeesti. Joo. Suklaahinta on noussut. On. Tehdäänpä tässä nyt tämmönen kato nyt lähti siististi. Tuosta sä oot tuonut. Oi että. Hei Oliko siellä yllätys sisällä? on yllätys sisällä. Tässä vaiheessa pitää alkaa sitten meidän ikäisten muistelemaan sitä, että kun niissä oli niitä kilpikoneja. Kyllä. Niitä kerättiin aina ikkunalaudalle. Tuoksu on taattu Kinder. On. Hyvä tuoksu. Eikä sitä maisteta. Maistettaa. Tämä on kyllä semmonen, että pitää vetää kokonaan. Joo. Ihan hyvä on. Ei petä. Onks nää tehnyt tällä reseptillä jotain? Miten tästä jotenkin tuntuu tai eri makusta kuin Tarkoitatko jotenkin lässympää? niin jotenkin se. Onko vaan vanhentunut niin, että makuun ystävät on? Jos se on vaan jalostunut. Täältä tuli joku tämmönen lelu, mutta ei jaksa koota. Ihan surkeita leluja. Joo, ihan surkeita. Ne ei mistä kotos. Mutta mä muistin silloin, aloitettiin nämä videot, mehän testailtiin näitä, niin silloin Kinder oli kärjessä. Joo, me oltiin silloin niin nuoria. Joo. Tää mutta Pisteet. Pisteet. 3,5. 3. No niin. Me ollaan aika kriittisellä tuulella. Niin, kato kun on niin paljon herkkuja, niin Kyllä. pakko jättää varasta. Otappa sieltä seuraava tuuli. Otan tuon tommosen valtavan kokoisen. Nyt on kyllä jyrkeä pääsiäisyllätys. Ferraro. Ferrero Rocher. Mä ajattelin, että tää on nyt tämmönen niinku luksusmuna, jos haluaa ostaa yhden laadukkaan, vähän kalliimman munan. Mä tykkään noista Ferrero Rocher, ne on hyviä. Joo, ne on ihan hyviä.
Tossahan niinku huokuu semmonen luksus ja arvokkuus jo paketissa. Tosi. Kultainen muna. Kyllä tässä ja sitten tämmönen kaunis kukkakoristelu täällä tämmönen. Toi on melkein niin nätti, että ei raskis avatakaan. Sitten on hauska, kun Suomessa pitää olla nää suomeksi nää. Joo. Niin tänne on läntetty vaan tarra. Tosi rumasti tänne. Joo, pilaa vähän tuota kokonaisuutta. Lähtisikö tää? Ei lähde hyvin. Eikä me avata. Jos toi on hyvä, niin mä saattaisin kuule ottaa vaikka huomenna pääsiäispäivänä toisenkin. Joo. Toisena pääsiäispäivänä. Sitten muistakaa tosiaan, pääsiäinen alkaa vasta tästä päivästä ja kestää. Kyllä. 40 päivää saa pääsiäismunia vetää, jos haluaa. Kyllä, ja tää kulunut viikko on hiljainen viikko. Ja ensi viikko on siis vasta se virallinen pääsiäisviikko. Tässä on tässä pinnassa. En tiedä näkyykö sinne, mutta noita pähkinöitä on tuossa tai mantelia tuossa. Näyttää tosi hyvälle. Joo. Hasselpähkinä se on. Mulla on kyllä korkealla odotukset. On kyllä aika korkea. Joo, joo. Menisikö tää? Oh. Onko se hankalaa? Oh. Hyvä. Otat sä siitä itsellesi? Voin murtaa palan. Hei, tää on totisesti aikuisen makku, kun täällä ei ollut sisällä mitään. Tää on itsessään se yllätys. Tää suklaa on se yllätys. Joo, mutta vielä pikkuinen. Maistetaan. Maistetaan. Tosi pähkinöinen. Tiedätkö mikä tässä on semmonen pieni miinuspuoli? No, Jos sä ostat ton Marabuun, sen perinteisen punaisen suklaa, missä on pähkinä. Joo. Se maistuu ihan samalla. kyllä. Saat vaan enemmän sitä. Niin, ja se on itse asiassa ihan yhtä hyvää. Mun täytyy myöntää, että musta tuo ulkonäkö ei korreloi nyt maun kanssa ihan täysin. Minä odotin jotenkin enemmän luksusta. Sitten jos ajattelee ite niitä Ferreren rockereita, niin eiks niissä ole se pähkinä siellä sisällä kokonaisena? Joo. Joo. Se jotenkin tossa toi menee vaan tommoseksi pähkinäsuklaaksi. Täytyy myöntää, että pienoinen pettymys. On joo. Siis tosi sievä, ihana tuliainen, jos meet jonnekin, mutta Ja onhan toi ihan hyvän makusta. syöpi tätä kyllä. Joo. Joo. Mutta ehkä hintalaatuisuuden ei nyt ihan korreloi. Ei varmasti. Joo. Paljon annat pisteet? 2,5. Mä annan saman 2,5. Okei. Ei. Yhtään enempää ei pysty. Elikkä meillä on tällä hetkellä niinku mokkamämmi ja kinder tasapisteissä. Kyllä. Ja sitten on sun vuoro napata se. Onko jo mun vuoro? Mä otin ton äsken. Joo. Da. Ei se kuule aika rientää. Toffee sydän. Suklaatoffeerakeita. Näitä on kyllä mun mielestä ollut kaupoissa jo niinku pitkään. Irtokarkeassa on. Ja kattokaa miten sievä pussi. On tommonen pääsiäisväri. Tää on niin herkullisen näköinen oranssi. Siellä on kukko takana. Pajunkissoja. Ja sitten toi väri on tommonen keväisen oranssi. Kyllä tää houkuttelee. Jes. Mutta avataanpas tämä. Napata ja kaataa tähän paperille. Karsi. Miltä maistuu? Joo, itse asiassa, katsoppa näitä kuvioita, niin ne on kuin linnunmunia. Niin on, niin näistä on yritetty tehdä niinku oikean näköisiä. Valkoinen sievä pallero. Itse asiassa, kun nyt me kuvataan tätä videota vähän aiemmin ennen pääsiäistä, niin tänään kuului pihassa Peipon laulu. Okei. Siellä
se liversi. Ihan uskomaton. Kevät on täällä. On. Ja täällä on siis täällä Kainuussa lumi ihan hirveästi vähentynyt. On. Täällä on niinku siis aika kylmä on tällä hetkellä, mutta kevättä kohti mennään. Mutta maistetaan. Tosi makea. Mulla ei tän karkin funktio koskaan avautunut mulle. No mä näen, että ne on nätissä sievässä kulossa. Ja... No eikä silleen, että joo missä on näitä nähnyt aika usein itse asiassa näin nykyään, niin kakuissa. Kyllä. Joo, koristeena. Ainut vatta, kun mä oon käyttänyt tämmösiä vähän semmosissa niinku kakkuissa, niin se lähtee ikään kuin tuo pinta sulamaan vähän rumasti sen kakun päälle, niin se on vähän inha. Mutta siis... Makiaa on. Paljonko nyt pisteitä? 2 ja 2. Eikö 2? Mä annan 3,5. Joo. 2. Ei oo mun herkku. Tosi söpöjä. On. Palloja nää on kyllä. Hei, jatketaan matkaa. Mitäs me sitten? Meillä on täällä niin paljon herkkuja, että... Otetaan tommonen. Nyt on. Pasha. Tää on vielä perinteinen. Tää on aika tymäkkää kamaa tää pasha. Lieksan. Ja tää on siis tosi perinteinen ortodoksisen perinteinen herkku. Kyllä, tää oli vähän laktoosinen. Joo. Ja minä en ainakaan aiemmin ole ollut mikään intohimoinen Pashan ystävä. Laitetaanko tätäkin lautaselle? Pannaan tuon samalle lautaselle. Näitähän tehdään siis semmoseen, jos kotona tekee, niin sehän tehdään semmoseen muottiin. Joo, ne on kyllä kauniita. On. Käsittääkseni se on aika isotöinen tehdä. Niin täällä on, mä unohdin, että täällä on rusinoita. On. En muistanut ollenkaan. Mitä sä tykkäät siitä, että siellä on rusinoita? No ei oo hyvä asia. Ei oo. Sä et oo niitä, jotka En oo rusinaihminen. Sä et syö pullaa silleen, että siellä on rusinoita. No kyllä mä syön sen ja se on hyvä. Mutta siis ei oo rusina eikä koostumukselta ole jotenkin se ongelma. Hei, mutta musta tässä on sievä pääsiäispaketti. On. Ja just ajateltu jälleen, että niinku yhdelle ihmiselle sopiva annos. Mutta siis tosi jännä juttu se, että on haettu ehkä toi ulkoasu noin tarkasti tosta suuremmasta maitofirmasta. Jos katsot sitä logoakin, niin mä olin ihan varma, että toi Valion tuota. Joo. Sitten vasta tarkemmin katsoin, ei tää olekaan. Hei, kun tässä on toi appelsiinin kuva, niin tässä on tosiaan appelsiinin kuorijauhetta. Joo, Okei, sekin kuuluu. Maistetaan. testataan. Tää on parempaa kuin mä muistin. Niin on, tämä on tosi hyvä. Tää on oikein pääsiäismaku. Mä tykkään muutenkin happamista maitotuotteista. Voisikohan tätä laittaa kun tehdään raakapulla, niin sen tilalle sen. En tiedä. Eikö tää aika paljon maistuu siltä? Maistuu tosi samankaltaiselta. Aavistuksen niin kuin happamampi. Kestäisiköhän tää paistamista? Tiedätkö? Tää Pasha yllätti mut nyt täysin. Tää on ihan todella hyvä. Niin on. Näissä on siis se, että vois ajatella, että toi mammi on enemmän tonne länsisuomalaiseen ruokaperinteeseen kuuluva. Ja sitten Pasha on taas itäsuomalaiseen. Niin, karjalainen. Niin. Mutta pisteitä. No, mun täytyy sanoa, että mä oon niin positiivisesti yllättynyt, että 4,5. Kovat Nyt täytti kovat pisteet. En ollut yllättynyt, mutta tykkäsin tosi paljon, niin 4. Eli 8,5 Pashalla. Kyllä. Elikkä nyt kävi niin, että tällä hetkellä kädessä on Pasha. Pasha.
niinku Mignonie, niinku pääsiäistä ilman Mignonie. Ja edelleenkin tyylikäs, kaunis pakkaus. Ylellinen. Ja mikä parasta, ton voi ite maalata. Sitä en oo tehnyt. Sen voi maalata ihan siinä, missä kananmunakin. Mut mun täytyy kyllä tunnustaa, että mä oon aina ollut niinku huono tässä kuorimisessa. Joo, mä just mietin, että jos meillä ei ole täällä, jos sulla on paperia, niin sä tarvit sen. Ja sitten, no hän on kehittänyt toi Fatseri silleen, että se lähtee nykyään paljon helpommin irti se paperi. Rakkaat katselijat, nyt mä paukautan tämän tähän pöytään. Sä voit koputella sillä pikkusen sillä heitellä sitä. Ja saattais ehkä niinku tavallaan. Joo. Täällä on siivoojalla sitten ihan hirveä sotku. Onko tää vaan sokeria toi? On se hattu, on semmonen sokeri tulppa tavallaan. Mut huomaatko, että se lähtee nykyään paljon. Eikä kuule lähtee. Toi on aika kiva ääni toi. Mulla on ollut siis aina ihan hirveän työn takana tämä kuoriminen. Tuolla se lähtee isoissa paloissa. Joo, ei mekään. Kato. Nyt siitä lähti tuo kuori. Mutta siis, Sitten siitä voit leikata palat meillä. joo, tehdäänpä sillä lailla. Onko pieni eteen kokonaan? No nyt se leikkas meille. Pannaan kato tosta noin. Sitten puolet. Ai että. Nyt kuule Jyrille siitä. Kiitos. Maistetaanpa Mignonia. On se kyllä täyteläinen. Tää on tosi täyteläinen. Onko toi viinernuka muuten sama, mut siinä on toi vähän sitä jotain mantelia tai päätä. Elikkä manteli, hasselpähkinä, noukat. Mutta onko siinä, tiedätkö viinernukassa, onko siinä pikkusen semmosia karkeita? On. Tää on parempaa kuin viinernukaa. Mutta jostain syystä niin tää tuntuu jopa liian tymäkältä mulle. En tiedä miksi. Mutta Entä sinä? kerran vuodessa syötynä, niin tää on kyllä aika mahtava herkku. Tää ehkä nyt kaipaus ihanan kahvin Se on kaveriksi. sellainen tumma kova kahvi. Joo. Vahva kahvi, joo. Mutta mä luulen, että jos joku ihminen syö vaikka yhden munan pääsiäisen. Moi. Meitä häirittiin. Itse asiassa tää kauhuhetki ei haittaa mitään. No niin, joku yritti siis tulla meidän studiolle ilman lupaa. Yhtäkkiä kävi vaan ohimakka. Mun mielestä mä laittoin tuon varattu. Tuossa on valo päällä. Joo, mutta me ei oo varattu tätä tilaa. Tietenkin. Jatkamme. Hei, Mignonille pisteet. Mignonille pisteet. Olisi kyllä niin hyvä. Pakko mun antaa sille 4 pistettä. Mä annan kans 4. Joo, on se. Elikkä rankin on nyt, että Pasha, Mignon ja sitten Mokkamämmi ja Kinder. Kinder, joo. Yes. Sitten on ilmeisesti mun vuoro. Kyllä. Jättiläismuna avautuu. Näitä mä oon oottanut. Keissan munat on nyt. Ne pitäis olla siis uutuuksia. Ne on tässä tosiaan tämmöset suklaamunat, jos on sisällä tommonen täyte irtotavaraa nyt. Eikä oo kuorta päällä. Mun täytyy nyt sanoa, että mulla on tosi suuret odotukset. Oh. Miten mä ajattelin, että nää ois niinku paperikääreitä.
kyseessä. Mutta siis pussi on kauhean tunnistettava. Heti tiedät, että kyse on klassikkokeisistä. Sitten tässä kuitenkin on munan kuvat, mutta jos sä nyt vertaat, niin tossa näet... Tää on kauhean kiiltävä. Niin kiiltävä. Tässä on taas tämmönen salettinen tää. Mutta siis pieni sievä muna. Maistetaan. Yes. Tää tekee kyllä mut onnelliseksi. Ihan todella hyviä. On. Ihan naurettavan hyviä. Nyt on kyllä. Nyt on kyllä osunut aika tykkimaku. Siis Se koostumus on siis ihana. ne on tosi tuoreita. On. Ja nää ei oo nää ei oo ollenkaan niinku ruoamunia. Ei. Siinä se suklaa on suorastaan pahaa välillä. Niin. Ja sitten niissä on se, että samassa pussissa saattaa olla ihan täydellisen hyvä. Joo. Ja sitten täydellisen paha. Joo, kyllä. Hei, pisteitä. No, on nää kyllä niin hyvä. 4,5. 4,5 mä annan nää. Oli hyvin lähellä mennä tuolle korkeammalla, mutta joku roti sen. Mä en tiedä, mitä vois tehdä paremmin. Mä annan 5. Hyvä. Mun on pakko. On ne kyllä, niissä on todella lähellä itekin. Ihan sairaan hyviä. Joo. Jos tänään pääsiäisenä ostat ainakin yhden tuotteen, niin osta ainakin keissan. Keisha. Muna. Keissan munat on kyllä sun vuoro. Mun vuoro. Täältä voi löytyä vielä jotain. No. Siis. Mä kattelen kaupassa myös irtokarkkihyllyn ja huomasin, että sinne oli tullut niinku pääsiäiskarkkeja, jotka oli merkattu, että pääsiäinen. Mutta mä tiedän jo valmiiksi, että ne on paulia. Okei. Sitten maistetaan. Ja Candy King on ilmeisesti S-kaupan merkki. Onko se just? Eikö nää on kuule K-kaupassa? Niitä on molemmissa siis. Nää on ostettu Sittarista. No niin, ollaan tuttuja. Siis just se, että kun ei tiedä, että onko nämä paperikääreelliset, kun oli kultaisia sinisiä, että onko nämä niinku samanmakuisia keskenään vai erimakuisia. Maistetaanpas tämmöistä. Maistetaan tämmönen. Mutta sitten nämä on myös tämmönen budjettiostos, koska nämä oli siinä irtokarkkilaarissa, niin näille tulee halvempi kiloihin. No varmasti. Tää on aika painava. Näissä kyllä siis toi laatuero näkyy aika karulla tavalla, kun maistaa ensin keissan näistä tämmöisen. Maistetaan nämä. Ja hirveä ero. Ei ollut hyvä. Jos etit niinku semmosia halpissuklaita vaikka leivonnaisten päälle, niin luottaa. Mutta kyllä elämä on liian lyhyt huonolle suklaalle. Onko tää samanlainen? On. Voi ei. Tää on huonolla suklaalla täytettyä huonoa suklaata. Ei ollut hyvä. Mä oon vähän pettynyt. Kyllä. Hei, seuraavaksi oli täällä tämmöset naperot. Voitais tämmöset vihreät tästä ottaa. Mitä? Tämmöset naperot. Semmosta. Elikkä näitäkin oli irtokarkkihyllyllä tämmöisiä eri väreissä. No nää on niitä kakkukoristeita. Joo, tota on parempi kuin tuo äskeinen. Sitten pinkki.
aina missä lukee salti, niin se on niinku minun mieleen yleensä. Eiks näistä ole joku vitsikin, että kaikkeen mahdolliseen pitää laittaa saltikaramel? Joo, kyllä. Mut se saltikaramel maku on kyllä huippu. Ja hei, tää on vegaaninen. Mä ihmettä, että miksei mämmi olisi vegaani. Kertokaa katsojat, miksi mämmi ei olisi vegaani. Niin mitä? Sekoitanko mä tän tähän vai? Anna mennä vain. Meillä on täällä kauhean sotku. No, me kerätään siivota täällä tässä. Otan tosta vähän tohon lautaselle Mulla on pieniä epäilyksiä tätä kohtaa, mutta tuoksu on hirveän hyvä. Onko? On. Okei. Tykkäsin kyllä. Kiitos. Katsotaanpas. Mitä ite ajattelet? On hyvä tuoksu. On. Koostumus on jälleen tommonen niinku ripulimainen. Niin se aina Mulla on käitkin tässä. Se on aina näissä tämmönen. Mutta maistetaanpa ja katsotaan. Ei, mulla meni käit ihan mämmiin. Se oli tuossa purkin kyleessä. No. Mä en uskalla maistaa tätä. Maista vai kerran. Joo. Kyllä siinä maistuu. Tiedätkö miten tää maistuu? No. Silleen kun sä oot paahtimeen laittanut ruisleivän ja siihen voita. Ai semmonen. Niin tää maistuu ihan sille. Tää maistuu, tässä ei oo mitään jälkiruokamaista mun mielestä. Että eka mulle tulee suuhun se saltikaramel ja sitten vasta mämmi jälkimaussa. Mutta niinku sulattuu voita, jos laittanut mämmin päälle. Ei tässä oo mitään järkeä tässä. Tää on muuten semmonen maku, että tähän saattaa kehittyä aika helposti semmonen, tiedätkö, intohimo. Tää on just niin outo maku. Joo. Mut mä luulen, että semmoset, joille mämmi ei muuten uppois, niin ne saattaa tätä ostaa. Mutta tää on just semmonen maku, että mä voin kuvitella, että jos tätä syö nyt kerran tässä näin, niin jonkun ajan päästä on pakko ostaa lisää, kun ei vieläkään aivot ymmärtänyt, että mitä ihmettä se oikein syö. Mutta mä tykkään kyllä siitä, että jos siinä kylässä luvataan, että saltikaramel, niin se on myös sitä. Mutta tuli aika vahva tommonen lämmin ruisleipävipa tosta. Okei. Mutta siis paljonko annetaan pisteitä? No siis ensinnäkin täytyy sanoa, että toi ei ollut sitä mitä odotin, mutta toi ei myöskään ollut ihan niinku mitenkään täysin kammottava. Joo. Mä annan sille 2,5. Mä annan kanssa 2,5. Koska tää on jotenkin hämmentävä, kuten sä sanoit, niin tätä ei pysty käsittämään oikein. Ja tää maku on nyt kyllä semmonen, että mä osaan jo. Nyt voin kertoa jo, että mun on pakko joskus ostaa uudestaan ja maistella sitä kahvin kanssa, miltä se oikein on. Varmaan parempaa. Et siinä mistä toi mokkamämmi ei mun mielestä edes tarvinnut kahvia, niin tää melkein vaatisi joku kahvi. Joo. Mutta saas nähdä, löytääkö ihmiset tämän mämmin luokse tänä pääsiäisenä. En tiedä. Mut hei Anna, täällä on sitten vielä, sä oot saanut kunnian ottaa sen viimeisen palvelun täältä. Mä tiedän, että tää on odotettu tuote. Niin. Siinä se on. Siinä se on. Vatsariinamunat. Joko ootte maistellut näitä? Niin sanottuja töynämunia. Töynämunia. Nythän alkaa olla kaupassa ihan hirveästi töynämunia. Muistaakseni kun mä oon maistettu töynämunia? On. Oliko Oreota? Oli. Se tuli silloin yhtenä vuonna. Mutta onks näillä vielä lusikat tarjolla täällä? Siis tossa paketissa. Ennenhän siellä oli lusikat. Mä tykkään siitä, että tää on niinku pikku kananmunakeitos.
ensimmäisessä ei ollut tätä leikkausta. Kyllä, ja siis Fatserinen tosi uskollinen brändille tämä pääre. Ja Fatserina on kyllä ainakin meikäläisen suosikkisuklaa. Jyrillä on nyt kovat odotukset. Tämähän on, siis mä en oo ikinä maistanut ennen tätä. Tää on nyt ihan eka kerta. Ja mä toivon todella, että tää Jännittää. on onnistunut versiointi. Hei, tuoksuu Fatsarinalla? Kyllä. Eikä. Siellähän se on. Tymäkkä paksu suklaa. Otan täältä nyt lusikan. Mäkin otan tosta joku lusikan. Ja nyt ehkä jännittävin osuus. Fatserina Töönö. Tää on niin hyvä. Tää on ihan sairaan. Tää on niin hyvä. Miten taas tämmöset vanhat brändit, että miten ne aina tulee, että Tässä on siis täydellisen tymäkkä Fatserinan maku. tähän kun olisi nyt semmonen kiva kahvi, oikein semmonen hyvä kahvi. Joo. Ai pojat, mikä herkku. Mä aion syödä tän ihan tästä kokonaisena, tää on niin hyvä. Hei. Meillähän onko sulla pääsiäisenä Jori miten töitä nyt? On mulla jonkun verran. Joo. Nyt on pääsiäisyönä ja Joo. Joo. Mulla on sillä, että on niinku hiljaisella viikolla kiiras torstaina, mutta sitten alkaa vapaat. ai että tämä oli hyvä. Tää Töönö on ihanaa. En oikein tiedä mitä mä tekisin toisella tavalla, en mitään. Voi itse, toi on hyvä. Tää on ihan täydellistä. Paljonko sä annat tälle pisteitä? Ja kyllä siis nyt mennään melkein kyllä sinne. Jos mä nyt tälle sen vitosen sitten on. No, mäkin annan vitosen. No niin, Eli nyt meillä on siis alkaa olla voittajat selvillä. kyllä. Ja niin kuin sanoin, niin 2 klassikkomerkkiä Fatserilta olivat ihan omassa Mutta kastissa. aika ylläri on mun mielestä tämä Pasha. Se on kyllä. Mut se on semmonen taas, ehkä se erottu näistä niinku toisenlaisena herkkuna. Meillä on siis hei! Oliko tää tässä? Kyllä tää maistelu nyt oli tässä. Mulla alkaa olla vähän semmonen sokerihumala. Kyllä pikkusen joo. Joo, nyt oli aika tymäkkä setti tässä kaikkea makkeita. Hei, mutta kirjoittakaa kommentteihin, että mitä te ootte näistä maistellut ja mikä on sun ehdoton pääsiäisherkku. Joo, ja sitten laittakaa niitä videotoiveitakin. Joo, saa laittaa toiveita, mutta tästä tää taas lähtee. ASMR-pastorit is back ja ihanaa Onks meillä pääsiäistä. vielä se voimassa se lupaus? Mistä? Että jos meille tulee 1000 tilaajaa, niin sä meikkaat mut. Joo, on. Hei, voi laittaa jo seuraavalla Nyt se videolla. alkaa olla pelottavan lähellä. Niin, siinä seuraavalla videolla voi olla, että Jyri ehkä meikataan. Oh no. Joo, hän varmasti on odottanut sitä. Todella paljon. Hei, nyt me viedään tästä vähän räppiäisiä meidän työkavereille. Ihanaa pääsiäistä. Hyvää pääsee. Nautitaan keväästä. Moi moi. Moikka!